Elina, Leena, Veselle, Uskova Srlle, Omaisbändi, Ylyslauja, Oulu puolesta, Helsinki, Tampere, Jyväskylä, Kokkola, Raahe, Turku, Seejoki, Kokkola, koronalappus kokonaan. Oikein hyvää syksyä teille kaikille tasapuolisesti. Nyt oli syksy, ruska-aika, ulkokkaa vähän se, käykää lenkillä, käykää haravoimassa kaikkia. Oikein hyvää syksyä, toivoo Marko. Kun ruska-aika on, jatkuu ja lehet tippuu haravoikaa, tulee ensi lumi, pysymällä liikot kelit. Muistakaa olla varovaisia vanha mummo ja papparaiset. Toivoo Marko. Heippa!